No tietenkin niin kuin itse 2002 tullut liiga seuraa ja silloin se fysiikkaharjoittelukin oli hyvin erilaista, mutta sen jälkeen sitten tässä niin kuin vuosien aikana niin fysiikkareeni on muuttunut tosi paljon monipuolisemmaksi ja itsekin niin kuin pystynyt kehittämään niitä tiettyjä osa-alueita, mitkä on ollut heikompia. Tosi tärkeähän se tietenkin fysiikkareeni on, mutta se, että se on monipuolista ja pystytään niin kuin tarkasti menemään niin kehityskohteisiin. Kyllä se varsinkin niin kuin tuossa kesäaikana ja sitten niiden ylläpitäminen pelikauden aikana. No tietenkin mitä paremmassa kunnossa oot, niin se peli ei rasita niin paljon ja aerobia silleen pitää huolehtia, mutta mun mielestä myös se, että niin kuin se, että työ mitä sä teet kesällä fysiikan suhteen, niin et sä pystyt pitämään sitä yllä tuossa pelikauden aikana, ettei sä lähde taas sitten olla ihan sieltä niin kuin alakutusta tekemään uutta kesää. Että semmoinen, että sä pystyt pitämään sen yllä, ehkä vähän jopa parantamaan sitä, niin se on tosi tärkeä mun mielestä. Ja se aerobinen pohja siellä ja sen kehittäminen pitäminen yllä myös, että sä jaksat tosiaan pelata. Tulee paljon pelejä, kuitenkin 3 pelin viikkoja oikeastaan koko. Silleen pitää itse koputtaa puuta ja olla onnellisessa asemassa, että mulla ei niin paljon isompia vammoja ollut, että mä en silleen pysty vastaan siihen palautumiseen. Mutta tietenkin niin kun itse on yrittänyt ainakin pitää itteni hyvässä kunnossa koko ajan, pitää lihakset niin kun vetreinä ja sitä kautta niin kun ennaltaehkäistä jo niitä lihasvammoja. Että tietenkin et sä voi mitään, jos joku kiekko osuu tai vääntyy, mutta Ehkä sillä on pystynyt tekemään sitä jonkun osan itse omalle uralle sen, että on venytellyt ja pitänyt lihakset silleen, ettei tuu niitä pikkuja. No tietenkin se ei, niin kuin itselle ainakin on tuntunut ihan itseltä tehdä sitä, että sitten kun vielä saa niin kuin perehdyttyä tuloksiin, niin varmasti niin kuin mielenkiintoista tulee sieltä, että minkälaista dataa sieltä tulee. Kyllä mä näen sen niin kuin tärkeänä ja se, että miten sitä tehdään, niin se ei niin kuin kuormita meitä yhtään, että se on meillä aika easy. Siis se, just se niin kun kesällä kun tehdään testit, sä pystyt näkemään niin kun sen, mistä lähdetään ja sitten omatamme jakson jälkeen niin kun, tietysti sä pystyt tai yrität pyrkiä siihen, että sä tulokset paranee ja sehän se niin kun, tarkoitus olisi tässä, että tietenkin se maksimi tulee sitten jossain vaiheessa vastaan, mutta kyllä heti sä näet sitten, että jos on mennyt paljon alaspäin, niin sit on hälytyskello pitää soida ja nopeasti ottaa sitä kiinni, että enemmänkin siihen, että sä näet sen niin kuin, kyllä sä itse ropastaisi tunnet, jos sä oot tehnyt hyvin hommia ja sen, mutta sitten, että jos on vähän negatiivisempaa suuntaan mennyt, niin pystytään reagoimaan nopeasti.